gå ner topp lite. Bra. Sätt en poäng. Sätt en poäng. Bra det. Turpaa! Nice! Eteen! Kai hyvä sul toinen. Parempaa. Joo. Kiitos. No. Hyvä oli keis. Joo, hyvä. Voi hitto! Tää! Kyhny! Kai se oli hyvä. Kypärän löit päästä, mutta mä lasken sen ekaan osumaksi. Joo, ihan hyvä. Pisti ihan kypärät päälle.
hakemaan. All right. Äijä tänne takas suohon! Hiljaa pitää! Linja seis! Linja kuntoon! Rokkaa nuolia! Tasolle, painetaan niin! Pitää mennä! Hyvä rakka! Hyvä, yks paas! Joo. Ei ole pimo! Fucking! Minion! Sun jalkas meni, sä kuolit! Maahan! Tuo toinen!